Mikäs homma, kaveri? Paketti saapui vihdoinkin sieltä varastosta. Mun täytyy toimittaa tää järvelle. Tää on tärkeä tehtävä, eikä saa epäonnistua. Ei boo-boo. No making boo-boos like wandering off into the great marsh. Menen pyypöttelemään sinne suolle. Ha! Sinä salakuuntelit! Minä vain puhuin ääneen itsekseni! Jos minulla olisi kiire, minä murskaisin sinut Pokemonellani. Mutta mun pitää päästä järvellä nyt ASAP, joten olet onnekas, mä häippäsen. Joten kuunteles nyt tätä, älä seuraa mua. Mä tuun perään, ihan kohta. Häh, oletpa sinä ilkiä. Meidän suunnitelman täytyy toimia, me pomo pääsee lähemmäs tule suunnitelmiaan ja sitten ideaali maailma syntyy meille. Älä haaskaa aikaani. Kerro sinulle, että jos tulet peräni, niin saat satikutia. Jahas, Kari tulee paikalle. Ups! Hehehe. Olen aina siellä. Minä en joka kerta törmätä sinun kun tapaamme. Mites menee, Blizzarska? Yritätkö kehitellä poksujasi? Minä testaan sinua ja sinun Pokemonasi juuri nyt. Ai nyt! Ai, mä unohdin, että tää Rival Battle on tässä. ei se mitään. Täältä tulee. Starly. Hyvin mielenkiintoista. Mulla on nyt tää Thunderfang, joka ikävästi sen Piparilin tappoi, niin... Kari tulee laulaa, olen suomalainen. Tähän tyyliin. Kari editio. Tauntin tilalla. Nyt ei niitä taktiikat ole tyrnillä käyttää. Hieno 3-1. Olen suolainen. Aivan. Garin. Kari. The Rival Kari Edition. Yllätys Rival Battle on pahempi juttu Pokemonissa. Kyllä. Se on kyllä kaikkein pahin. Mä en edes muistanut, että tää oli tässä. Jotenkin mä vaan unohdin sen. Mut ei se mitään. Hyvinhän tää nyt näyttää menevän vielä. Ponita. Ah, come on. Yami. Toi olisi nyt ollut Yami. Ei se vaan ollut. It wasn't meant to be. Mitäs sitten, Kari? Voin kyllä kertoa, että olet kehittynyt boksesi loistavasti. Mutta tätä sinä et helpolla kaada. Entäs jos mulla on liekkeri? Voi perse! Ei liekkeriä! Vie se pois! Hihihi! Oo, kato selvis! Juu, ei enempää, Kari. Nyt loppuu. No more! Voidaanko sopia, että pidät liekkerit pois? Juu, en lupaa mitään, pidän sorvet veistissä. Nuutti 3-1, loistava. Kari on jälleen hävinnyt. Mitä tapahtui? Hävisiks mä taas? Juu, sä hävisit. Solohound Doom Sweep. Tuli low damage roll, ai. Ei se oli huonoa paikkaa, mutta se ei aiheuttanut kuolemaa, se oli tärkeintä. Ehkä sinä olet tullut vähän voimakkaammaksi sitten viime kerran. Se vähän sokerasi meikäläisen, mutta minä olin vähän huoleton. Minä en tiedä, että sulla oli liekkäri siellä. Mitäs toi Team Galacticin jatka tossa oikein teki? En minä oikein tiedä näistä jutuista, mutta sinun pitäisi jahdata häntä varmasti. Jos et sinä ole Pokemon ja juokset tuolla, niin sinä olet pahis. Blizzarska, ensi kertaan. Minä. Vetele helpolla. Vai semmoista. Kyllä se Kari jaksaa aina. Me tarvitaan Vali Windworksista energia tekee tän. Siihen tarvitaan oikeasti Nero. Sitten meidän pomomme on kyllä tieteellinen Nero itse. Hää, sitä salakuuntelit taas. Minä puhuin taas ääneen yksikseni. Olet sinä kyllä ärsyttävä. Minä en jaksa juosta enää karkuun. Mutta minä en aio haaskata aikaani sinuun. Itse laitan aina jonkun IRL-kaverin nimen sillä, sit lähetän aina kuvia, kun voitan sen. Joo! Joo. Mun yksi moderaattorikin on nimennyt aina Pokemon-peleissä
rivalin mun mukaan, mutta ei hän ole ikinä tullut viestillä naljailemaan, että on voittanut, mutta toi on vielä next level. Friendshipi viedään uudelle tasolle tuolla tavalla. Minkä takia mä edes juoksen ylipäätään? Tää universum, mistä Pomo puhuu, se antaa mulle semmosia kiksejä, että me on pakko käyttää tää. Sinä salakuuntelit, minä puhuin taas yksikseni. Olet sinä kyllä ärsyttävä. Olen aivan rätti väsynyt juoksemisesta, mutta mä en tappele sua vastaan. Et vai? Jos nyt pikkasen tappelisit, kyllä sinä haluat silti. Kyllä sinä tahdot tapella, sano nyt vain. Vieläkö sä oot mun perässä? Järvi on ihan metrin päässä, kuule. Et jätä mulle yhtään vaihtoehtoja. Mun Pokemonit murskaa sut. Nyt lähtee. Eivät sitten jaksaneet laittaa Galactic-taustaa tälle. Mut on se kiva nyt välillä vaihteeksi näin tehdä. Hottaa! Bugi on palannut. Glammeow joutuu Poison Fangiin, elikkä nyt syödään kissa. Mä olen pettynyt Poison Fangiin, miksi mä käytän sitä iskua ylipäätään? Mulla on Cross Poison. Mä oon nyt tän Nuzlocken aikana 2 kertaa jo pettynyt siihen, että Poison Fang ei tappanut. Se ei tappanut edes makikarppia sillä kalastajalta, jolla on niitä makikarppia siellä ennen sitä... Ennen kakkoskymiä. Se ei edes tappanut sitä, vaikka leveliero oli vaikka kui suuri. Niin Poison Fang ei tappanut makikarppia. Ja sit plakki hoitaa, naurettavaa. Poison Fang ehdottomasti huonoin Fang League, mun mielestä. Jos sellaisen juoksut olisi voinut taistella kovemmin. Ehkä se kattikin olisi kehittynyt. Jos olisit sen voinut kehittää. En mä jaksa taistella. Mä menen jo höyryillä. Mun täytyy antaa tätä komentajalle. Ja toivon, että hän käyttää sitä järvellä. Ketä sulla on kuollut? Mulla on kuollut Luxio, Ponyta, Murkrow ja Beedrill. Jotka tunnetaan siis yleisestikin nimellä Pekka, niminen Beedrill, Antero, niminen Murkrow, Yami, niminen Ponyta ja Valtteri, niminen Luxio. Nää on kuolleet. Synttia. Hei, pitkästä aikaa, mitäs sun Pokédex edistyy? Olen tutkinut tämän folklorea, tämän järven tässä, niin näyttää siltä, että järvelle ei just nyt pääse. Koska noi on lahjottu noi Samarin professorit. Mut kun ohikulki antoi ilmoitteeksi. Ei sulla ohikulkaa, kun sulla oli paikallaan se mies siinä ja se eukko. Mewtwo, Mew myöskin, kyllä. Ja kedot aina mulla boksilla. Sinne ne kuuluu homehtua. Paitsi jos niillä on hyvä natura, sitten se on sitten kilpailusi. Tuolla on saari on noiden järvien keskellä ja siellä on mysteerisiä pokemoneja. Kenenkään ei kyllä kuitenkin kenenkään ei pidä astua siihen kammioon. Anteeksi sitä vain puheenaihetta, mutta oletko sinä nyt noita saidakeita rotoilla 210? Kyllä, niillä on aivan järkyttävä hedari. Niillä on joukko hedari siellä. Se on kahvilla lähellä nuo saidakit. Olen nähnyt niin, että ne heiluttelevat päätään tuolla ja minä voisin antaa heille tämmöistä lääkettä. Salasta lääkettä. Mewtwo oli Mew myöskin, kyllä, koska kloonaus. Mewn DNAsta luotiin Mewtwo. Se ei ole minun kohtaloni. Minä menin isolle seikkailulle Pokédexin kanssa, kun olin nuorempi. Se auttoi minua löytämään tietoa näistä mysteeristä Pokemoneista, joita etsii. Toivottavasti tapat kaikenlaisia Pokemoneja. Nähdään! Musta tuntuu, että mä oon napannut tän pelin koko rosterin boksille, niin mun vähän tuntuu siltä. Mut minkä takia mä kävelen, se on edelleen hyvä kysymys. Miksi minä kävelen, kun minulla on fly? Why would I do that? Lähetään se. Mä oisin voinut kyllä mapistakin vaihtaa. Milloin Gayfrey palkkaa Blizzardskan tekee Suomi Voice Actin Pokemoni? Täyssä just, milloin minut palkataan? Kiitos, että arvostat jollain tavalla minun duppauksiani. Mä tykkään aina dupata näitä. Tää on ihan... My pleasure. Pleasure is all mine. Ilo on kokonaan minun puolellani. Että annan mielelläni näille ääniä, kun nää muuten... Nää vähän lukee tekstistä suoraan monotonisesti. Minä haluan antaa niille jonkinnäköisen äänen, vaikka ne kuulostaa kaikki samanlaisilta etääntyvästi. Mutta täytyy kuulostaa kaikki hahmot pikkaisen erilaisilta.
ihmelääkettä suuhun ja tulee päänsärkkyyn pientä. Nyt mä taisin kyllä tappaa koko mannun tuolta, koska jos noin päänsärky on tarkoitus pitää niiden psyykkisiä voimia niin kuin aisoissa. Mut sitten nyt kun mä vapautin sen päänsärryn, niin kaikki psyykkiset voimat on vapautettu tonne niin kuin... Mä tapoin noi ihmiset, mitkä tuolla oli, niin ne psyykkiset voimat lähti laulaan valloilleen. No hyvä, käytit sitä lääkettä. Psaidakit kärsivät kroonisesta päänsärystä. Mutta kukaan ei ole selvittänyt, että mikä sen aiheuttaa. Voisiko minä pyytää sinulta pienen palveluksen? Voitko sinä viedä tämän vanhan amuletin tuolle minun mummilleni tuonne Celestic Towniin? Hän tietää, että siellä on harvinaisia pokemoneja siellä kaupungissa. Sinun kannattaisi varmaan mennä sinne. No kyllä, minä voin sen ottaa mukaan, niin kun sinne täytyykin mennä. Platinumissa siellä olisi ollut iso pomo huutamassa, mutta kuitenkin. Hupu, lupu ja tupu siinä. Kyllä. Ja sitten oli se neljäs, koska sitten se on Tepa. Tepa oli sitten se neljäs saidakki siellä. By the way, olen pelannut vain tähän asti tätä peliä. Sitten minun on huonona, hyvä näyttää sitten, että miten tätä peliä pelataan, koska huonolla esimerkillä kaikki bokeettomunsit kuolee. Se ei ole mun tarkoitus. Nyt mennään nätisti eteenpäin. Ninja Boy Fabian. Koko valtaro Ninja Pyjamissa heitellään täällä kiviä minun niskaani. Näillä apinoilla on otsaa. Nyt mua on pelottaa, että vetääks noita self-destructeja. Ei noita Ninja Boyilla ole, ei noilla mitään ole. Smackdown on. Tätä ruusukimppua ei ole tarkoitus heittää. Se on tarkoitus ojentaa kauniille naiselle. Tai se oli tarkoitus, mutta ei käynyt niin. Level 22 niin on. Ei räjäytetä kiviä täällä. En arvosta pätkääkään semmoista toimintaa. Onkohan aina kaikille rohkeet? On varmaan. Aika harvalla niin kuin näkyy Sturdyakaan nykypäivänä, että niin kuin, kyllä ne käyttää aina rockheadin. Jollakin saattaa olla Sturdya, se on ihan fine, mutta jokaiselle tunkee sen, niin ei. Sen sijaan kaikilla bronzerilla täytyy olla leviteet, ei heatproofia. Kaikkea kivaa. Tästä Pokemon pelistä tuli ruohikkoja, niitä rangereita, jotka antoi marjoja. Minun on paras antaa tässäkin pelissä marjoja, että tulee tupeen rapinaat. I concede defeat. Minä en ihan lähtisi pyjaamoissa tappelemaan täällä luonnossa, että kyllä siihen varemmat ninjavehkeet poika tarvitsee. Jos Turdy on vaikea löytää myös, jos etsii sitä villine. Toikin Jyrkikin napattiin sillä, että mä lottosin, että onko sillä Sturdy vai ei. Et muuten mä ois varmaan napannut tässä pelissä Geodudea. Jos ois jalannut siihen. Ui kamala, nyt tuli Usva. Mistä sen Defogin nyt sai? Nyt tän ihan kuolakseni muista. Minä löysin nämä Defogit, otatko sinä ne? Oi kiitos. Näitä tultiin hakemaan. Kiitoksia. Nyt minä voin käyttää sumun poistaja-appiä. Ei minä nyt silleen... Sinulla on aikaa jäljellä. Juu, ei. Kyllä minä haluan lähteä. Minä olen sieltä Wooperin napannut. Milloin laitat berryt kasvaa? Ne on aika hyviä heldaitamit. Itse olisi hyvä, kun sanoit. Mä en oo kasvattanut niitä ollenkaan. Mä vaan kerään niitä. Ai. Voisin kyllä itse asiassa pistää kasvamaan yhdet setit. Citrusperryä nyt ainakin haluan kasvattaa, kun ne on mun mielestä tärkeitä. Hyvä, kun minua muistutetaan näistä kikoista. Minä aina vaan menen pää pystyssä vaan eteenpäin ja koitetaan välttää kuolemaa. Siellä on nyt joku marja-slotti on tuossa Celestic Townin lähellä. Mä isken sinne marjat. Marjoja kasvamaan. Jos käyttäisin Defogia, niin vetäisin ne pois täältä Staravion siivillä. Miten se Defog toimii oikeastaan? Lintupokemon vaan siipiänsä siellä heiluttelee ja
puhaltaa sen pois. Aa, siellä on ninjapoika. Ai, keräilijätauti iskenyt arskaan. Niin on, keräilijätauti on iskenyt arskaan. Legendsarsauksen vika. Legendsarsauksen vika, ei minkään muun. Minun. Aska marripuus on hemmetin huonolla tolalla. Niin on. Siis se riippuvuus on tosi paha. Siitä minua ei saada pois. Se on semmonen, että siihen olen tuudittautunut näiden vuosien jälkeen, niin siitä minua ei saada pois. Never! Väsyttääkö sinua? Oh-oh. Alkaaks nää nyt tulee näitä friendship-juttuja? Oh no. Voi ei. Oh she. Skorpii. Syödään. Pikkupojan boksut syödään. Lepakkoa vastaan. Ootko sä mun isä? En. Taskossa joku piirtää fanatti, missä Aska polttaa pihpoa, joka on täynnä marjoja. Ehkä meidän artistineromme musahallist ja Renatus olisivat kiinnostuneita tähän tehtävään. Ehkä jopa Oskiskin. Ehkä he olisivat kiinnostuneita. Mikään pakko tietenkään ei ole, mutta jos haluaa tehdä, niin... Juo, saa tehdä. En minä kiellä. Se on ihanaa saada fanatti. Kerran Lego teki mulle... Niin fanartti sitä, että mulla oli marjat kourassa silleen, ja valuu kuolaan suusta. Se oli semmoista vanhaa arttia, mutta en kehtaa jakaa sitä. Tän tai sittenkin pyytää täällä, älä jaa eteenpäin. Miksi mulle täytyy kirkua? En minä kuuro ole. Ei täällä boksulla korviakaan ole, niin mitä sillä väliä. Se on kiva, että toisessa kehitysasteessa tuo tussa on silmät. Ei tarvi kiljua. Joka päivä. Joka hetkenä ei tarvitse kiroilla. Kirkua, ei kiroilla. Voi ne sitäkin tehdä, että miksi mä haluan tätä. Mikä sulla on? Et antanut mulle yhtään siimaa. No ei, vedetään matto alta. Vedettiin pojalta matto alta ja mitä tapahtuu? What happens? Noin friendship.get ja kredit on kyllä paskoa, kun pitää laittaa aika paljon efforttia, jos haluaa olla käyttämättä, niin sitä on haittaa välillä, kun Pokemon, joilla Guts Ability poistaa sen pois, joka meni tarkoituksen hakee ne fightia. Tää just esimerkiksi. Tää nyt olisi vähän voinut niinkun... En nyt sano, paremmin suunnitella totta kai, mutta siis, että on näin älytön mekaniikka. Se vie tästä sen innon. Mä toivon, että... Me nyt ei hirveesti dodgetellais, vaikka se nyt kuulostaa aika mahdottomalta. Silloin meidän pitäisi käyttää näitä Pokemonia melkein yhtään. Silloin pitää vaan tunkea niitä marjoja, josta ne sit ne... Pahan makuisia marjoja vaan suuhun. Onko se, mitä tää peli haluaisit niinku kertoa? Tunne pahan makuinen marja suuhun, jos et halua, että sun poksu tykkää susta. Mä en voi pitää mun isänästä, kun se syöttää mulle pahan makuisia marjoja. Guts, Flamor, Toxicor, no problem. Se hiilaa sen kuitenkin. Miksi käyttää itemsot siihen, kun voi hakea Poison Burnin vaellista? Tämähän se ois. Flame Body Box hullua saa Burnin ja sitten Poison Stingiä mettää hakemaan, niin sieltä saa. Mitään aine. Tällä käy nyt ihan samanlaisella kuin Karin Grotle konsonaa. Tyrni ja Ronia ei tuu musta pitämään hirveästi, mutta nämä kaikki muut alkaa näyttää sitä friendshipin merkkiä, kun niin... Nämä kuitenkin Ronia ja Tyrni on suht uusi jäsen, niin heille se friendshipi vielä tuu. Nää me hävittiin! Mut nyt tulee tämän pelin yksi vaikeampi taistelu. Nyt tulee Gyarados-Raichu-kombinaatio. Ja tää on petollinen, siis tää on... Tää on tosi paha. Tää on erittäin paha. Tyrni voi mennä sinne. Niin skippaat vaan. Niin, se olisi helpompaa. Mutta koska minä haluan, että elämässä on jännitystä, meidän täytyy tehdä aika miehinen teko nyt.
Aika miehinen teko. En mä usko, että tulee hätää. I believe we are fine. Ota Castro-tiimi. Se olisi kyllä ollut ehkä parempi ratkaisu, mutta nyt mentiin jo. Meni jo. Raitsu-Gyarados, tää on tosi paha kombinaatio. Tää on niinku next level VGC-homma. Hullu mies saatan olla, mutta nyt sitten... Se on mun vika sit, jos nää kuolee. Jouni ja Ronja, anteeks, että mä olen tyhäm, mutta I have to do this. Hetkinen, onks tuolla Lightning Rod? Onks tuolla Lightning Rod? En ottanut sitä huomioon. Hihi, en ottanut sitä huomioon. On. Oh damn! Arska is already throwing. Ei! Perse! Hex Raichuun ja Gigadrain Raichuun. Raichu eka pois, kyllä. Toin teki hyvät damaget, yes. Hävisit pelin. En hävinnyt vielä mitään. Katsotaan mitä tässä käy. Ei se kuollu. Noniin. Olis pitänyt kuunnella Juhania. Olis pitänyt vaan skipata. Mitä tässä taas tapahtui? Se oli nyt mun syy. It's my fault. Okei. Okay. Okei. Tai ottaa se Gastrodon, niin. Nyt se Gastrodon sitten ainakin on tulossa. Jouni! Tää oli niin hyvä Pokemon! Ja mä heitin sen seinään! Se olisi kuitenkin menettänyt henkensä haamusalilla, jos me oltaisiin otettu se sinne. Mut ei! Idiootti! Niin juuri, idiootti! Nyt tähän sitten näin. Okei, pojat. Nyt tähän sitten näin. Meidän modest vieno. Kick Attack Raichu, Gigadrain, Gyarados. Jouni on valmiiksi kuollut. Nyt kuollut. Hän on oikeasti kuollut. En tiedä mikä on sitten niinku haamuisempi muoto. En rupee nyt. Olispa Brick Break. Nyt täytyy vaan hakata sitä, ei tässä oo mitään muuta. Aha, nyt tulee vaan Terfalki sit vielä kaiken lisäksi. Aha, Vieno, älä näytä friendshipias. Älä näytä niitä vielä. Ei nyt tule, nyt ei bullshit mekaniikkoja. Yes. Mutta se ei tullut ilman uhrauksia. Oli typerää heittää Jouni sisään. I just got embarrassed in front of my little buddy here. Wow, someone that's even better than Jen. You stupid brats. Ei ollut lasten vika, nyt on ihan Arskan oma syy. Jouni on nyt kuollut. Kuollut vielä enemmän, kun hän on todella kuollut. Jouni is really dead. DPS:stä kun kuollut kuoli, se katosi olemas. Otetaan Tyrni takaisin. Welcome back, Tyrni. This was a bit unfortunate. Jos nyt voitais lopettaa trouvaaminen, okei, oikeesti. Nyt ei heitetä näitä pelejä Kankkulan kaivoon, vaan nyt keskity peliin.
You seem to have a lot of confidence. Let's see if it's justified. Juu, mun itse varmuuteni saa minusta kohta otteen. Se ottaa mun tuhoon. Mot him. Se on niin kiva nähdä noita Legend Sarseuksessa silleen enemmän. Tuo on niin harvinainen otus muuten. Mutta nyt se kärjistyy. Bop! En ole varmaan ikinä käyttänyt Mothimin tiimissä. En tule varmaan tässäkään käyttämään, eli mä löydän jostain hunajapuusta mielä. Mutta ennen hunajapuihin hunaja on valellut, että... Sekin, että... Toi Hyrkin aika tulla näyttämään toiselle kivikärmenä, miten homma hoituu. Tehän tapailette paljon toisenne luolastoissa, että tuot aika yleisiä siellä. Mut heti rupee Onyx kiroilee. Voi kumpa oli Onyx olisit oikeasti hyvä. Helen hunajapuut. Sä et ikinä tuu mitään, sä tulee vaan joku mieskombi. Elämä on pilalla. Onneksi tuo sinun ataakkisi on... Se tarvitsee buffia. Onneksi Legend Sarseuksessa on semmonen isku kuin Power Shift, joka siirtää defenset. Ei se vaihtaa atakit ja defenset. Toistepäin. Onneksi voi järkyttävän kokoinen defense. Ja sit jos sä teet Power Shiftin, siis se saa järkyttävän atakin. Et silloin Onyxille ei enää pottuilla. Onyxista tulee broken. Power Shift Onyx meta milloin tulee? Haluan päästä käyttämään heti. Kyllä mä jäänyt mieleni pahoiti. Mistä siellä jotakun nyt mielesi pahoitit? Onyxin heikkoudesta vai? Vähän täytyy hyppiä maahan, niin sitten Hyrki saa hommat hoidettua. 3-2:lla. Totaalinen häviö. Onneksi sulla vähemmän atakkistatti kuin Spinarakilla. Tää just! Surullinen tapaus. Onneksi. Oho, tää on taas näitä kakaroita. Tuohon minä lasken marjani. Kasvamaan. Dustox. Ei pärjää Tyrnille. Tyrny syö tämmösiä yökkösiä. Nam. Söi sen. Sitä sai hyvin proteiineja. Ronin nousi 3-3 tasolle. Mun ninjatekniikat ei toiminu. Juu, ei yökkösellä. Ei yökkösellä. Hurtta tuli ja nom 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 nom. Söi sen.